Mari, mä oon töissä tässä Tokmanin asiakaspalvelussa. Mä siis vastaan asiakkaiden yhteydenottoihin puhelimitse ja sähköpostitse ja Facebookin kautta. Joo, mä oon Minna ja vastaan täällä Tokmanilla toimitusketjun ketjupäällikkönä siitä, että meidän myymälät saa tavaraa ja myös meidän varastoon tulee tavaraa. Mä oon myös just tässä vähän aikaa sitten saanut uuden tittelin. Mä oon tiimivetäjä, eli mä kehitän meidän asiakaspalvelun toimintoja ja organisoin meidän päivittäisiä tekemisiä. Tokmanilla on ollut 2 vuotta. Ollut kyllä alalla jo monen monta vuotta tässä, mutta Tokmanilla kiinnosti juuri se monipuolisuus täällä. Täällä on paljon kaikenlaista niin kuin toimitusketjun näkökulmasta ihan oman osaamisenkin kannalta. Että no, mä oon itse ollut ennen Tokmanin asiakas ennen kuin mä tulin tänne töihin, eli mä tiesin, että täällä on paljon erilaisia tuotteita ja monipuolisesti tuotteita, niin mä siitä kiinnostuin hyvinkin paljon. Myös täällä sattuu olemaan just sopivasti asiakaspalvelussa paikka auki, niin mä päätin sitten hakea tänne. Mielenkiintoisinta on se, että jokainen päivä on ihan erilainen. Tämä on kuitenkin, kun puhutaan toimitusketjusta, tavaravirrasta ja täydentämisestä, niin onhan se siinä mielessä, että tavaraa saadaan sinne myyntiin, niin on se tosi, tosi mielenkiintoista ja tärkeää. Eli olen ylpeä työstäni ja tiimiläisistäni siinä, että on laaja tehtävänkuva. Sitten pääsee myös ratkomaan niitä asiakkaiden ongelmia ja asiakkaiden kanssa olemaan tekemisissä paljon. Esihenkilönä toimiminen on tosi mielenkiintoista, kun meillä on selkeät raamit. Meillä on arvot, päämäärät ja tavoitteet, että miten me saadaan Tokmannia yhdessä eteenpäin. Ja sitten se yhdessä tekemisen meininki. Täällä meillä on ihan älyttömän hyvä tiimihenki. Täällä autetaan kollegaa, eli jos sulla on ongelma, johon sä tarvit ratkaisua ja apua ja sä et itse pääse siinä eteenpäin, niin täällä kyllä niin kuin autetaan. Ja meillä saadaan myös niin kuin kehittää itseämme, eli omien vahvuuksien mukaan päästään etenemään uralla. Tokmanilla on kiva olla. Täällä on semmoinen hyvä meininki. Koko ajan tapahtuu. Mennään eteenpäin, kehitytään. Ja sitten tietysti korostuu se, että kun ollaan pörssiyhtiö, niin silti ollaan se perheyhtiö. Hauskin muisto liittyy varmaan pikkujouluihin. Meillä tässäkin näkyy tämä yhteishenki ja yhdessä tekeminen. Me suunnitellaan myös pikkujoulut yhdessä täällä pikkujoulukomiteassa. Ja mä olin 1 vuosi mukana ja me suunniteltiin teemat ja ohjelmanumerot sinne, eli päästiin siellä tekemään yhdessä ihan sairaanhauskat bileet. Juuri se hyvä semmoinen lämmin henkisyys ja semmoinen pöhinä. Sanon edelleen pöhinä. Hyvä pöhinä.